yleinen ongelma, mitä me ollaan meidän asiakkailta kuultu, varsinkin niin kuin kiinteistön vastaavilta henkilöiltä, on se, että työntekijät valittaa siitä, että tila ei löydy, mutta kun oikeasti katsotaan, niin tilat on käytännössä tyhjillä. Ja mistä tämä sitten johtuu? No se johtuu yleensä siitä, että tieto ei ole mitenkään helposti saatavilla. On jatkuvia varauksia neuvottelutiloihin, johon kukaan ei saavu. Tämä materiaali on millään tavalla digitaalisesti jaettavissa. Ei nähdä esimerkiksi toimiston pohjakuvaa reaaliajassa, mitä siellä tapahtuu. Yksinkertaisuudessaan ei ole tietoa tarjolla. Yleensä ihmiset toimii sillä tavalla, että ne katsoo, mitä tässä mun ympärillä on. Käyttää tiloja, joita on tottunut käyttämään. Ei ole esimerkiksi ymmärrystä siitä, että mitä tapahtuu kolmannessa kerroksessa, neljännessä kerroksessa. Lopputulema on siis sitten lopulta se, että ei ymmärretä, mitä tapahtuu ja valitetaan, että ympärillä ei ole tiloja, vaikka niitä oikeasti on mielin määrin.